Hello, I'm cycling again my 22 kilometers road, and half of the way started become thunderstorm above me. So I think I have a little to have to hurry to go away from that. Moikka. Oi, salama. Olen taas pyöräilemässä sitä mun 22 kilometrin reittiä. Puolessa välissä huomasin, että ukkosmyrsky on tulossa ihan päälle. Salamoita. Jyrinää. Joten tää ilmeisestikin vähän kiiruhtaa. No, en mä nyt silleen sitä pelkää, vaan se tietysti ei jää kuin märkä läntti maantielle, jos se osuu salamaan. Sadetta en, siitä en välitä. There it is, thunderstorm coming. Ooh, lightning. Joo, pitää varmaan jatkaa. So dark clouds and mosquitoes. Hirveesti hyttysiä, ne on varmaan ensimmäinen satsi jo kuoriutunut niin sanotusti. Ihana ilma muuten on kyllä. Tosi kaunis kesäpäivä. Wow. Hevoset hirruu niitä pelottaa. Taas salama. Kohta jyrisee ne. Ei se ole lähellä. Kaukana onneksi. Kohta iskee. Kuuluisat viimeiset sanat. Okei, okay, I continue. Oh, there's motorbike. Have a nice trip, whoever you are. Okay, I continue. Siinä meni moottoripyöräilijä, niin ne lienee menossa. Lieneekö ressikko? Moikka!